Käykö sulla usein silleen, että sä vaikka tuut koulusta kotiin ja sit sulla ei ole treeniä siinä päivään ja sä mietit silleen, että mitäköhän mun oikein pitäisi tehdä ja sit sulla ei ole oikein mitään, mitä sä haluat tehdä ja sit sä vaan käytät koko päivää, että sä vaikka pelaat videopelejä tai sä scrollaat somesta jotain. Koska eilen mun Discord-serverissä tosi moni ihminen alkoi puhua tästä aiheesta, että niin kuin, mitä kannattaisi tehdä vapaa-ajalla ja silleen mihin, niin kuin, jos sulla on vapaa-aikaa, niin mitä sellaisia juttuja on, mitä kannattaa tehdä, jotka ei silleen vie sun elämää huonompaa suuntaa, vaan ne parantaa sun elämää. Joten tässä videossa mä kerron mun 6 lempiasiaa, mitä tehdä, kun mulla on silleen oikeasti vapaa-aikaa, silleen mä oon tehnyt vaikka kaikki työt ja kaikki tällaiset. Ensimmäinen asia, mitä mä just tein, saatatte kuulla mun äänestä, on se, että nuku. Koska se on parempi, että sä vaan nukut ja sä et pysty tehdä mitään, kuin että sä teet asioita, jotka huonontaa sun elämää. Esim. Pelaat videopelejä, scrollaat somea tai syöt huonoa ruokaa. Joten tänään mä olin nukkunut vähän huonosti, mä olin nukkunut ehkä 7,5 tuntia, joten vaan tälleen, mä tulin koulusta kotiin ja mä vaan menin nukkumaan joku 1,5 tunnin päiväunet. Ja se tuo sun päivään silleen niin paljon energiaa, se on ihan kivaa varsinkin tälleen talvella, kun on pimeät. Ja tää on varmaan mun lemppari asia, mitä tehdä mun vapaa-ajalla. Ja tää video on enemmänkin tarkoitettu silleen arkipäivään, et viikonloppuisin sulla enemmän aikaa, että sä pystyt vaikka mennä johonkin ulos tai sä pystyt mennä tapaamaan sun kavereit, mut silleen arkipäivisin näitä juttuja. Toinen asia, mitä mä oon viimeisen kuukauden aikana tehnyt tosi paljon, on että mä luen kirjoja. Ja mulla on muutama tämmönen oikean elämän kirja myös, mitä mä luen, mut eniten mä luen mun puhelimesta. Mä etin niitä PDF-iä tai sitten mä kuuntelen äänikirjoja tai mä luen BookBeatista niitä kirjoja. Ja kirjat, ne oikeasti opettaa sulle elämästä tosi paljon. Et yleensä kirjat on silleen, että joku ihminen, joka on tosi tietävä jossain aiheessa ja tosi asiantunteva, niin on tavallaan koonnut suurimman osan sen tiedoista yhteen kirjaan. Ja kun sä luet sen kirjan, niin sä saat tietää noin sanotaan 80% niistä asioista, mitä se ihminen on saanut sen koko elämän aikana tietää. Koska se tiivistää ne kaikki perusasiat siihen. Ja sit jos sä haluat syventyä siihen aiheeseen, toki sä voit tehdä sun omaa tutkimusta tälleen, mutta suurimmasta osasta aiheista on tärkeämpää, että sä ymmärrät tavallaan sen konseptin. Et esimerkiksi tällä hetkellä mä luen sellaista kirjaa kuin The Magic of Thinking Big. Ja sen idea, tai sen kirjan idea, on se, että sun pitää ajatella isommin. Koska mitä isommin sä ajattelet, niin sitä todennäköisemmin sä pääset sinne, mihin sä ajattelet. Tai silleen, että kun sulla on aina joku tietty mahdollisuus, tietty chanssi päästä siihen sun tavoitteeseen, joten miksi et sä suoraan laittaa sun tavoitteeksi 10 kertaa isommaksi kuin se on nyt. Ja siinä kerrottiin kaikki tällaisia erilaisia tutkimuksia tällaisia, että miten ne ihmiset, ketkä ajattelee isommin, niin saavuttaa enemmän. Ja ne, ketkä ajattelee positiivisesti. Tämä tyyppi on koko sen elämän ajan tutkinut aihetta, ja se on laittanut sen yhteen kirjaan. Ja nyt kun mä oon lukenut sitä muutama tunti, ehkä 5 tuntia, niin mä oon jo ymmärtänyt sen aiheen silleen suht kokonaisvaltaisesti. Toki en yhtä asiantuntevasti kuin se, mutta silti aika hyvin. Kolmas asia, jota tehdä vapaa-ajalla, joka liittyy tähän asiaan myös, on se, että sä opit jotain uusia taitoja. Esimerkiksi mä laitoin nyt tahalla tähän, niin tässä on rubikikuutio, koska tästä mä en ole mun kanavalla kauheasti puhunut, mutta pienen, tai oikeastaan koko mun elämän ajan, mä oon ollut tosi silleen, mä innostun kaikista asioista. Sen takia esim. Nytkin mä teen 2 asiaa ja mä oon tehnyt näitä molempia tosi kauan, eli teen YouTube-videoita ja pelaan fudista, koska mä oon innostunut näistä asioista ja mä silleen haluan tulla tosi hyväksi näistä asioista. Mut pienempään, ennen kuin mä tein näitä YouTube-videoita, niin mulla oli foodies, mut sitten mulla oli sellaisia vaiheita, että toisessa vaiheessa mä tein aina Rubikin kuutioa, ja toisessa vaiheessa mä tein kaikkia taikatemppuja. Ja sen takia mun kaappi on ihan täynnä kaikkia kortteja ja tällaista. Mä haluaisin ehkä joskus, ehkä ensi kesän tehdä videon tästä aiheesta ja näyttää, koska se on oikeasti ihan siistiä mun mielestä. Ja sit mä osaan ratkaista tuota Rubikin kuutiokin tosi nopea. Ja vaikka ne ei sinänsä auta mun elämää mitenkään tällä hetkellä, niin ne on silti hyvä ajanviete, että ne pistää mun aivoille vähän tälleen tekemistä. Ja se on ollut oikeasti tosi kiva oppia näitä asioita. Koska mun tavoite ei missään vaiheessa ollut silleen, että musta tulee joku maailman paras taikuri tai maailman paras Rubikin kuutio tekijä. Vaan mä tein niitä vähän silleen, että mä vaan halusin oppia niitä. Joten jos sulla on nyt joku taito, mitä sä haluat oppia, vaikka Rubikin kuutio, tai vaikka taikatemput, tai vaikka ihan mikä tahansa se taito on, mun mieleen ei nyt tullut mitään. Niin kun sulla on vapaa-aikaa, niin tää on hyvä aika käyttää siihen, että sä opit uusia taitoja ja sä pistät sun aivoille vähän tekemistä. Jos sä oot vaikka nähnyt jotain siistejä videoita, vaikka calisthenics, että ihmiset tekee jotain muscle uppeja tai jotain hienoja punnerruksia tai yhdellä kädellä tai jotain, niin sä voit vaikka treenata näitä juttuja. Koska itse asiassa tääkin oli mun silleen intohimo joskus, tai silleen yksi intohimo just joku ehkä 4 vuotta sitten, että mä harjoittelin kaikkia käsillä seisontaa ja tällaista, mut sit se vaan jäi. Mut nyt musta tuntuu, että se olisi ihan siistiä, jos mä osaisin tehdä niitä asioita,
Mutta mä en nytten, tällä hetkellä, mä en halua alkaa opettelemaan mitään uutta taitoa, koska mä tiedän, että jos mä alan opettelemaan vielä jotain uutta, niin se vie tästä YouTubesta ja se myös vie jalkapallosta. Mutta jos mä olisin vaikka sä, ja mulla olisi niinku todennäköisesti vähemmän asioita, missä mä haluan olla tosi hyvä, niin sä voit lisää siihen jonkun pikkuharrastuksen siihen viereen, jota sä aina teet, kun sulla on vapaa-aikaa. Neljäs asia, mitä sä voit tehdä sun vapaa-ajalla, on se, että sun pitää suunnitella, tai jos sä haluat, sä voit suunnitella sun tulevaisuuden asioita. Eli usein kun mulla on vapaa-aikaa, esimerkiksi nyt kun mä oon ollut loukkaantunut jonkun aikaa, mulla on aika paljon silleen vapaa-aikaa. Että käytännössä mun elämä vaan näyttää siltä, että aamulla mä menen treenaan, mä menen kouluun, mä menen salille ja mä tuun kotiin. Ja sit mulla on joku 4-5 tuntia koton vapaa-aikaa. Niin yleensä mä keskityn just näihin YouTube-videoiden tekemiseen, ne shortsien tekemiseen. Mut samalla mä myös suunnittelen tosi paljon asioita. Et mä mietin, että tälleen mä aion tehdä tulevaisuudessa. Tässä on mun harjoitussuunnitelma. Nää on mun tavoitteet. Tai että tän mä teen huomenna. Tässä on mun aikataulu huomenna. Ja mä laitan mun kalenteri asioita. Koska elämä on vähän tyhmää tavallaan, jos sä et tiedä, mihin sä oot menossa. Koska mä oon sanonut tämän analogian aikaisemminkin, mutta oikeasti totta. Jos sä haluut, jos sä oot tavoitteellinen ihminen, niin sä käytännössä haluat päästä paikasta A, joka on missä oot nytten, paikkaan B, eli mihin sä haluat päästä. Ja tässä on selkeä tie. Lyhin reitti tästä on suoraan tänne. Ja tämän takia esimerkiksi junalla on kiskot, tai lentokoneella on navigaattori, ja autoskin on navigaattori. Ja sen takia kaikilla tavallaan kulkuvälineillä on ohje. Koska olisiko tyhmää, jos sä hyppäät lentokoneeseen, ja sen lentokoneen lentäjän pitäisi lentää silmät kiinni? Olis. Miksi sitten sun omassa elämässä sulle ei edes ole tavoitteita, tai sulle ei ole minkäännäköistä suunnitelmaa, mitä sä aiot tehdä? Koska se on niin kuin sulla olisi juna ilman kiskoja. Mieti, joku juna vaan lähtee jokin metsään. Ei se edes pääse eteenpäin. Tai mieti, jos sulla on nyt auto ja sun pitäisi silmät kiinni yrittää ajaa vaikka Saksaan. Ei onnistuisi. Joten tämän takia, kun sulla on vapaa-aikaa, niin sinuna ja myös minuna mä käyttäisin tosi paljon aikaa siihen, että mä suunnittelen asioita, mitä mä aion tehdä tulevaisuudessa. Viides asia, ja tästäkin mä oon puhunut aika paljon mun kanavalla. Sun vapaa-ajalla sun pitäisi vaan katsoa sun seinää. Joskus sun vapaa-ajalla sun pitäisi vaan katsoa sun seinää. Yksinkertaisesti sä et tee mitään muuta, kuin että sä vaan katot sun seinää. Sä istut näin, ja sä katot sun seinää, ja sä ajattelet asioita. Tai jos sä kävelet jostain, niin älä katso sun puhelinta, älä lue kirjaa, älä tee mitään tällaista, vaan joskus vaan oo sun omien ajatusten kaa. Viime aikoin mä oon harjoitellut tosi paljon tätä asiaa, ja alkanut tekemään tätä paljon enemmän. Ja mun päähän on tullut niin paljon ideoita, mitä mä haluan tehdä mun elämässä, miten mä pystyn kehittämään mun omaa elämää. Ja se on myös yksi syy, miksi mun YouTube-kanava on mennyt niin paljon eteenpäin viime aikoin, koska mä oon saanut niin paljon ideoita, mitä mun kannattaa tehdä, mitä kirjoja mun kannattaa lukea, että musta tulee parempi. Joten, käytä sun päivässä, tai vaikka viikossa, minimissä joku puoli tuntia siihen, että sä vaan katot sun seinää. Ja mä tiedän, tää vaikuttaa niin oudolta, mutta oikeastaan kehittää sun elämää niin paljon. Ja jos et sä vaan tälleen jaksa mennä kattelemaan sun seinää, niin yritä päivässä käyttää minimissä joku 45 minuuttia ainakin, että sä et stimuloi itseäsi millään tavalla. Että sä vaan kävelet jossain, sä vaan kuuntelet, kun jotkut linnut laulaa, ja sä vaan mietit sun päässä asioita. Kuudes asia, mitä sun pitää tai kannattaa tehdä vapaa-ajalla, on se, että sä puhut sun kavereiden kanssa. Sä pystyt vaan olla jossain, istut sun sängyllä, sulla ei ole mitään tekemistä, ja sä vaan soitat vaikka jollekin kaverille, ja sä vaan puhut sen kaverin 45 minuuttia jostain elämäasioista. Tai se tulee teille kylään. Esimerkiksi mun paras kaveri asuu tossa ihan naapurissa, joten me nähdään sille arkipäivin, me sanotaan, mennäks hetkeksi ulos, ja me vaan mennään johonkin keinuun istuu, tai mennään autoa istuu. Tätä tällaista me vaan puhutaan elämästä. Koska elämä on aika tylsää, jos sä vaan meet yksin. Ja ei edes tylsää, mutta jos sä mietit vaan kehittymistä, niin se on senkin kannalta parempi, että sulla on joku toinen ihminen, kenen kanssa teet näitä asioita. Jos sä oot kattonut tähän asti, niin tilaa tää kanava, että mä saadaan 10 000 tilaajaa. Ja katso tää video tässä. Tässä mä kerron sulle 3 vinkkiä, mitä sä pystyt käyttämään sun puhelin vähemmän. Kiitos katsoa tää video, ja kiitos kärsivällisyydestä.